Mistä sä pidit koulussa? Jos, niin kun, oliko sulla joku lempiaine tai... Ei oikeastaan isommalti edes musiikkikaan ollut, koska se oli vähän eri maailmaa se, mitä koulun musiikkissa opetettiin. Kyllähän tietenkin osaltaan kiinnosti kaikki nämä niin kuin, musiikilliset asiat, ja, mutta laulunumerikko oli ihan surkea, vitonen tai kutonen. Ja. Hieno muista tulee musiikin tunnista. Tämä oikeastaan, no niin, mäpä kerron. Oli siinä yksi välitunti, ja kun oltiin Syvitsyn koulussa, niin oltiin vähän sinne räkänokkaan iässä, että piti mukaan uhma iässä. Ja mä sitten huusin yhdelle opettajalle, joka lempinimi oli Kumiukko. Mä yritin olla mukaan takaa huutaa, että Kumi! Sitten mä käännyin mukaan pois, se huomasikin, että se oli minä. Okay. Näytti tällä, että tulepas tänne. Mikä sinun nimi? Jorma Runa. Jorma kuule. Sinä tulet monetko sen pääset? Kahdelta? Väärin. Sinä pääset kolmelta. Ja sinä tulet minun musiikkiluokkaani tuonne, mikä sinä olisi ollut 7B sitten siellä. Tuut sinne kun pääset koulusta kahdelta, niin tuut sitten sinne. No minä menin sinne. Istuin siinä eturivissä ja se piti mua silmällä, että mä en varmastikaan hiiskahda enkä irvistele kenenkään kanssa yhtään mitään. Sitten se rupesi se opettaja virittää, se oli kaksi akustista kitaraa. Mm. Ja sillä oli piano tässä, se otti aan sieltä ja alkoi virittää niitä kitarata tällään, pyöritteli. Ja sitten ei tullut hevon peitä siitä hommasta. Okay. Mä sitten viittasin tällään asialle, että kuule opettaja, että tehdäänkö semmoinen sopimus? Että jos mä alta 5 minuutin viritän nuo molemmat kitarat sulle, niin saanko lähteä kotiin? Se katsoi vähän aikaa, että oletko sinä aivan tosissasi, että alta 5 minuutin, että vaikka alle 3 minuutin, ja. Että minä olen tuota asiaa harrastanut vähän enempi kuin sinä. Just näin. Kiinni veti se sanoi oikein muidenkin oppilaiden kuulee, että tämä poika tässä uhuaa, että ottakaapa kello käyntiin ja joku siellä vissiin pisti sekundaattorin käyntiin. Minä otin sen kitaran ja äkkiä ääniä, tossa toinen kitara, siinä ei varmaan mennyt pari minuuttia. No, miten sinä todistat, että ne on vireessä? Mä ajattelin, no annapa siitä pianosta vaikka C-duuri mulle, ja tässä on sulle C-duuri takas tästä näin. Tossa on A-molli, tossa on noin. Se oli aivan ällikällä. Toisaalta aivan innoissaan se opettaja sitten siitä, että hienoa. Että miten noin lahjakas poika viittiin tommosia huuella. Mä ajattelin, no anteeksi, sen vähän lipsahti vaan siihen. Piti vähän esittää niin, siihen. Niin, olla. No niin, no mene kotiin, mutta että hyvää muusikko sinä on. Kiitos. Moi! Mahtavaa, että sä olit Tiaisen matkassa meidän kanssa. Me ollaan tehty tätä huikealla lappilaisella porukalla ja meistä olisi todella hienoa, jos sä voisit jakaa tätä ja muita sisältöjä sun ystäville ja sosiaalisessa mediassa eteenpäin. Viedään yhdessä Hiasella Lappi maailman kartalle.